aloitukseen Pekka Järvelä Jokereista. Järvelä häviää tällä kertaa tuon aloituksen. Tärkeä aloitus Joensuun päädyssä. Laidilla kiekko. Laidi antaa maalin taakse. Ja juuri sekunnin 2 päästä 3 minuuttia jäljellä. Eli juuri nyt tätä kolmatta erää keskialueella väännetään melkoisesti. Jouni Mustonen pelaa jaloillaan, pelaa eteenpäin. Eek sotkee, minkä kerkiää käsillään, jaloillaan ja mailollaan. Virenius pitkälle maalista vastaan. Ja Jokereiden ykkönen siis jäällä. Tekopoikien kakkonen, jossa keskusmiehenä nyt pelaa Jarkko Savioki. Pasi Nissinen selviytyi ensimmäisestä liigadebyytistään ihan hienosti. Jälleen pitkä kiekkopoikien toimesta ja aloitus kotijoukkueen päätyyn. 2 minuuttia 40 sekuntia kolmatta erää jäljellä. Ja nimenomaan jos tuo jatkoaika syntyy ja tulee, niin sitä ennen pidetään 2 minuutin pieni paussi. Joten voitte käydä jääkaapilla ja pistää lisää kahvia tulemaan. Yllätyksellinen ilta jääkiekkotullisesti on kuitenkin Joensuussa tänään nähty. Ja se on erittäin mukavaa se. Joukkueet pelaavat hieman erilaisilla budjeteilla. Jokereiden talousarvio on kokonaisuudessaan noin 12 miljoonaa ollut tälle kaudelle. Kiekkopuilla se on noin 6 milliä. Ja pelaajapalkkioit Jokereissa pyörivät 4,5 miljoonassa markassa. Jokipoissa noin 3,3. Mutta Jokerit tulee varmaan pääsemään plussalle. Heidän katsojatavoitteensa oli 6000. Heillä on käynyt kuitenkin reilusti yli 7000 henkeä kotiotteluissa. Jokipoikien katsojatavoite oli tuo mainittu 4000, johon ei ihan päästy, mutta ei paljoakaan jääty. Peli on käynnissä, 2,5 minuuttia jäljellä. Marko Kyllönen ottaa kiekkoa keskialueella. Ei saa kuitenkaan haltuunsa. Ja näin vetää sitten Jokerit pitkään päätyy. Maali edessä on oma mies Järvelä, syöttää loistopaikka. Virenius katkaisee. Juha Salolla olisi muuten ollut vain maalivahti edessä. Virenius otti riskin, onnistui tuossa syötön katkossaan. Ja syöttö jälleen maalille, tyhjä maali, eikä onnistu nytkään. Jälleen tyhjä maali ja Virenius aikoo nyt sitten tehdä Jokereiden illan tosi jännittäväksi. Koska he ovat nyt sitten muiden varassa, mitä tulee runkosarjan voittoon. Ja ainoastaan tasapeli Jyppi TPS-ottelussa takaa sitten Jokereille näillä lukemilla runkosarjan voiton. 2-3 loistotilannetta Jokerien hyökkäyspäädyssä. Ensin epäonnistuu Juha Salo, sitten tulee siihen Norppa paikalle ja taisi Järveläkin käydä siinä tuurimassa joka tapauksessa. Näin Boris Majorov heittääkin Otakar Janetskin viisikon jäälle. Se on tehnyt kaikki Jokerien maalit tänä iltana. 2 minuuttia 5 sekuntia peliä jäljellä. Kiekkopäät voittaa oman päädyn aloituksen. Piitulainen antaa oikeaan laitaan sieltä korkealle nosto, josta Strömberg ottaa kädellä alas, pisa takaisin Joensuun päätyyn. Juha Virenius tänään erinomaisesti pelannut ja maalivahti antaa sitten laidan kautta keskialueelle, josta Teräväinen nostaa vain pois omista. Strömberg lyö sinne takaisin. Minuutti 50 jäljellä. Nyt Virenius miettii mitä tehdä. Estää jo Jokerin hyökkääjää. Staviano hieman sitten auttaa hänen aikeitaan. Ja kiekko on punapaidoilla, jotka maltillisesti tuovat sen keskialueelle. Jokerit kuitenkin katkaisee. Janetskin kikka ei onnistu. Staviano lähtee nousuun. Maamies Janetski vastassa. Jätty takamiehelle. Teräväinen väliin. Ja nyt tulee myös Nurro. Ja näin päästään Jokerien maalin taakse, jossa Valtteri Immonen ottaa kiekon, lähtee kiertymään vasemmalta. Hyvä pystysyöttö vasemmalle, mutta liukumalla mennään. Ja Teemu karkaa vasemmalta, pieni kulma, laukaus. Helppo torjunta Vireniukselle. Teemu viedään seinän, että pääty paukkuu. Ja näin jäljellä minuutti 15. Jokerit kyllä hakee nyt raivoisasti tuota voittomaalia. Majorov tutisee vaihtoaitiossa sormiojossa ja neuvoo pelaajia, kuten myös kakkosvalmentaja Leo Äikäs ja Jallis Järkimollakin on kyllä takapuoli märkänä, sen uskalla melkein sanoa. Kokeilemaan ei kuitenkaan lähde. Mies on nimittäin maailman ympäri purjettia, joten hän nyt ei välitä nyt siitä vähän, vaikka pöksyt kastuu. Laidi tulee vasemmalta, tulee yli, Sinikilan pistää päätyyn. Aika kuluu 50 sekuntia jäljellä, numerot 3-3. Näillä numeroilla mennään jatkoajalle, ellei maalia synny. Nyt jompaan kumpaan suuntaan, kiekko viivalle, Laidi ottaa varmasti käsillään, pistää laitaan. Ja hyvin tulee Hemming takaa, Laidilla paikka, syöttö, laukaus ja maali! Kiekkopojat voittaa varmaan tänään. Nyt uskaltaisi lyödä vähän vetoa. Hakkarainen vetää oikeaan yläkulmaan suoraan Laidin syötöstä. Loistava veto ja aikaa 39 sekuntia jäljellä. Boris Majorov ottaa aika tyynesti ja painaa kädet taskuun. Koko joensuulaisporukka juhlii tuolla ja kukaan ei ole Juha Kyllönen sentään toimitsija-aitiossa ja antaa mehupulloa Vireniukselle. Varmasti tulee nyt aika lisiä. Se oli Hakkaraisen kauden komein ja tärkein maali ja peräti 3. täysosuma. Laidi sai siitä oivallisen syöttöpisteen. Ja se oli aivan suoraan syötöstä veto oikeaan ylänurkkaan. Samalla Hakkaraisen mailakin lensi kädestä, mutta Sulander oli täysin voimaton. Ja nyt voi hieman miettiä, tekivätkö Jokerin valmentajat tänään väärän maalivahtivalinnan. Kiekkopojat ottaa samalla aikalisän, maalin syntyaika 59-21. Aivan oikein
19.21 pelattu siis kolmatta erää, eli 39 sekuntia jäljellä. Ja kun lievästi sanoen otti pattiin, kun TPS teki jatkoajalla voittomaalin tässä tammikuun alussa, niin tällä hetkellä nyt sitten ne tunteet ovat tässä itsellänikin hieman toisenlaiset. Jokereiden aitiossa on aika neuvottoman näköisiä miehiä. Majoro puhuu pojille suomea ja tulki katselee siellä tukka entistä harvempana, koska hän on sitä varmaan haronut tuolla laidan tuntumassa. Joulmasta tunnusken ainoastaan lehdistötilaisuuteen, jossa tulkkaa tarvittaessa Majorovia. Ja Majorov vetää kädet nyrkkiin ja näyttää pojille, että jäälle ja maali, se on teidän tehtävänne. Ja sinne tulee tietysti Janetski, Selänne ja Säilynoja, eli tänään heidän kaikki 3 maalia on tehnyt viisikko. Se ei kuitenkaan ole riittänyt, koska kiekkopojat on ottamassa 2 korillista konjakkia TPS:n johdolta, jos nämä numerot jäävät voimaan. 4-3 taululla ja 39 sekuntia jäljellä. Koko rahan edestä Panem et Circenses, eli leipä- ja sirkushuveja on saanut nyt sitten mehtimään yleisö. Ja toivottavasti olette jaksaneet olla myös siellä vastaanottimien ääressä koko ottelun ajan. Ja myös sitten mielenkiintoisia tunnelmia erikoispitkästä heti puoli tuntia ottelun jälkeen suorana lähetyksenä Jetsetistä. Täällä jo peli käynnissä. Kello käy, se käy kiekkopojille. Kiekko on keskialueella, puoli minuuttia jäljellä. Savioki aika pahasti mailalla naamaa. Nyt tulee rangaistus. Selänne vetää mailan päällä suoraan Saviokea naamaan, mutta pyytää heti anteeksi. Ilmeisesti ei ollut tahallinen teko. Kuitenkin Selänne joutuu jäähylle ja Jarkko Savioki ei onneksi loukkaantunut. Todella törkeän näköinen liike, mutta Selänne säikähti varmaan itsekin, että nyt menee maine pikkutyttöjen silmissä, jos tuossa pahasti kävi. Hän välittömästi pysähtyi, pyysi anteeksi. Pelin tuoksinassa tapahtuu tietysti tällaistakin. Ja näin Selänne ulos ajassa 59-38. Ilmeisesti ahdistaminen kyynärpäällä syynä tai sitten huitominen. Silläpä nyt ei ole suurta väliä. Kiekkopojat saa pelata vielä ylivoimalla tämän ottelun lopun. 22 sekuntia jäljellä. Todellinen loppuhuipennus positiivisissa merkeissä vielä kaiken lisäksi tähän kamppailuun, jossa runkosarjan ykkönen, tällä hetkellä ykkönen taistelee nyt sitten Kiekkopojien kanssa. Mutta tämä tietää sitä, että Jokerit ei voita runkosarjaa, sillä TPS just pelaavat miten tahansa. Jompikumpi niistä menee kärkeen ja näin Kiekkopojilla kiekko. 10 sekuntia jäljellä. Brautiainen antaa vielä pitkän huonon avauksen. Kyllönen ei saa kiekkoa. 9 sekuntia jää pelattavaksi ja aloitus tulee Joensuun päätyyn. Jokereilla on nyt mahdollisuutensa. Se voi olla ainoa. Ari Sulander tulee maalista pois. Ja ylimääräiseksi pelaajaksi menee kokenut Pekka Järvelä. Hän on 5. kenttäpelaaja, koska Teemu Selänne istuu jäähypenkillä. Tästä aloituksesta Jokereiden on kiekko saatava maaliin, jotta he pääsisivät jatkoajalle. Tällaisiakin ihmeitä on nähty. Ei siinä mitään. Kiekkopoika katsomo tekee aaltoa tuolla Joensuun maalin takana. Ja Jokerin fanit ovat nyt sitten hieman ihmeissä. Hakkarainen ottaa tilanteesta kaiken irti, minkä voi. Hän on tämän illan sankari. Istuu ilman kypärää vaihtoaition reunalla. Ja saattaa saada avainpelaajan palkinnon. Kukapa sen tietää, sehän nähdään ja kuullaan sitten välittömästi ottelun jälkeen. Peli käynnissä, Jokerit saa kiekon, Janetskilla kiekko syöttö maalille, kääntölaukaus, ohi menee! 2 sekuntia, kiekkopojat voittaa 4-3 ja koko Mehtimään yleisö riehaantuu. Se on näyttänyt, että se osaa pelata. Numerot siis 4-3 hetkeksi studioon ja sitten palataan vielä tänne palkittujen pariin. Vaikka vannepäätä kiristää, jutut biisitään radioon. Suuren suosion saade on myös herra Jokinen, kuten muut koki sen. Ei oo naama totinen, kun soi Radio Jokinen. 4-3 numerot taululla. Jokerit on kaatunut Helsingissä ja tällä tuloksella se ei voita ensin liigan runkosarjaa. Täällä palkitaan parhaita. Savioki sai avausmaalin tekijän palkinnon ja illan sisupelaaja on maalivahti Juha Virenius Joensuun kiekkopoikien tolppien välistä. Mies, joka tulee tänään sitten erikoispitkässä myös raatiin, joten pysykääpä taajuudella. Katsotaan nämä palkitut ja maalin tekijät ja sitten päästetään teidät hieman lepäämään. Janetski palkitaan sitten Susiraja-palkinnolla. Vierasjoukkueen pelaajista. Ja nyt tulee sitten Jarkko Savioille jälleen palkinto. Saviokin on pelannut mukavan kauden Joensuussa.
Ja tänäänkin 2 tehopistettä. Ekovoimien paras pistemies tällä kaudella oli sitten Niukkanen, joka teki tänään maalin ja antoi maalisyötön 28 tehopinnaa. Ja nyt tulee sitten taistelijan palkinto Savioille. Ja avainpelaaja on Juha Virenius, se on hänen kauden 8. avain. Ja kun mies on ollut pelaamatta vielä yhden neljänneksen, niin 33 ottelussa loistava saavutus. Hän tulee myös tuohon erikoispitkän kiekkoraatiin, joten olkaapa taajuudella. Virenius saa 1 tähden, 2 tähteä menee Janetskille. Ja Jarkko Saviokin illan tähtipelaaja siinä mielessä, että saa 3 tähteä. 4-3 kiekkopojille lukemat ja maalit. Jarkko Saviokin 1-0, aika 0-27, Mika Kutiainen 2-0, 9-14. Ja toisessa erässä Valko Jokereiden takaa jo Janetski 2-1 kavennus. Timonen syötti, Teemu Selänen 2-2, Ville Keijo Säilönoja syötti. Kolmannessa erässä Harri Niukkanen 3-2 Lairin syötöstä ja Saviokin sai myös syöttöpisteen. Säilönoja tasoitti 3-3, Strömberg Selänen syöttivät ja Jari Hakkarainen lyöntilaukaus siniviivalta Lairin syötöstä suoraan oikeaan yläkulmaan, kun 39 sekuntia ottelua oli jäljellä, päätti tämän ottelun ja Jokerit ovat varmaan allapäin. He menettivät juuri 200 000 markkaa, joka olisi kuulunut runkosarjan voitosta. Ja kun Hokireipas näyttää voittavan Ilveksen ja Tappara Lukko edelleen tasapisteissä, niin lopputulokset kuulette erikoispitkässä noin puolen tunnin kuluttua, joten pysykääpä taajuudella. Omasta puolestani täältä selostamosta lopetan tähän. Totesi Kari Saarenpää. 16 minuuttia yli 19 ja noin 20 minuutin puolen tunnin kuluttua erikoispitkä.